Hei kaikille! Tänään pelaamme tekemäni Tetris-peliä. Tämä tulee olemaan lyhyesti sanottuna kuin pelivideo. Aloitetaanpa peli viivyttelemättä. Olen tehnyt paljon töitä tämän pelin parissa. Sen pitäisi kyllä näkyä myös koodiriveistä. No, jos peli käynnistyy pian, aloitamme pelaamisen. Kyllä. Valitsin pelin musiikin itse. Ja näiden 3 kuvakkeen lisääminen oli vaikeata. Pelin käyttöliittymä on turkiksi. Aion ehdottomasti lisätä siihen kielivalinnan. Asetuksista voit säätää palikoiden putoamisnopeutta. Ja tässä on klikkausnappi. Älä napsauta sitä painiketta. Joka tapauksessa sanon matala, i, matala, i, matala. Pelataan hitaasti ja katsotaan. Latausnäytössä on vinkkejä. Voit noudattaa niitä. Kyllä, ensimmäinen lohko on sininen. Voit kiihdyttää vauhtia painamalla alaspainiketta. Jos painat ylös näppäintä, lohkon muoto muuttuu. Jos menet kulmaan ja painat ylös nuolta, niin lohkon muoto muuttuu. Kyllä, oon niin tyhmä, etten osaa pelata edes itse tekemääni peliä, koska en koskaan onnistu Tetrisissä. Siksi siis, kyllä oranssi tuli. Oikeassa alakulmassa on paljon jäljellä. Itse asiassa peitimme violetin. Taas tuli oranssi. Sen jälkeen tuli heti vihreä. Kyllä, nyt menee itse asiassa hyvin. Olispa en olisi laittanut sitä sinistä, tumman sinistä, koska vaaleansininen peittyi. Kyllä, nyt lohkot hajosivat ja saimme pisteitä lisää. Meillä on nyt 10 pistettä. No niin, näytän teille myös häviöruudun. Siinä lukee myös, että peli on ohi. Pisteemme on 10. Voimme valita paluun päävalikkoon. Voimme myös aloittaa uudestaan. Lyhyesti sanottuna tämä on meidän pelimme. Näin paljon vaivaa tän eteen. Tiedän, ettei tätä peliä pelata kovin paljon, koska se on yksinkertainen peli. Mutta silti teen ensimmäisen pelini pelivideon. Kiitos paljon, että katsoitte. Nähdään teille kaikille.